Minä olen Terhi-Eli Ruskanlehti ja tämä on minun käsityöaiheinen YouTube-kanava. Tervetuloa mukaan. Mulla on verkkokauppa osoitteessa ruskanlehti.fi. Mä oon Instagramissa ruskan_lehti ja Ravelrystä ruskanlehti. Tässä jaksossa mulla on esittelyssä valmistuneita kesäneuleita. Ja mä ajattelin, että mä myös näytän semmosia kesäneuleita, mitä mä oon aikaisemmin neulonut, mitkä mulla on ollut semmosia suosikkeja. Ja sit mä ajattelin, että mä kerron jotain suunnitelmia ja haaveita, mitä mulla on kesäneuleiden suhteen. Mä oon siis aivan jo kesäfiiliksissä, ja se näkyy jo puikoilla. Niin nyt tulee tämmönen, mitä, teemajakso. Voisiko sanoa näin? Ensinnäkin semmonen, että mulla on nyt kesäkuun aikana kuukauden lankatarjouksessa mun fingering-vahvuinen BFL Sock. Eli se on semmoinen kuin Blue-Faced Leicester lammasrotu, se BFL. Se on semmoista niin kuin pitkäkuitusta lankaa, joka on erityisen niin kuin semmoista vahvaa, kestävää. Ja siinä BFL-sokissa on 75% tätä Blue-Faced Leicester villaa, 25% nailonia, ja siinä on 425 metriä 100 grammassa. Ja mä neuloin siitä vasta huivin, mitä esittelin viime jaksossa. Ja silloin totesin, että se kivasti pehmeni, kun sen kasteli ja pingotti. Ja ainakaan äkkiseltään se ei tuntunut semmoiselta tosi kutiavalta. Se on semmoinen villaisen tuntuinen, mutta suht pehmonen. Et ei ehkä ihan kaikista herkimmille, mutta niin sanoisin, että siis se on varsin kuitenkin hyvin. Herkkäkin iho kestää sitä. Oliko tässä nyt? Mun piti muistaa tähän alkuun sanoa. Eli kuukauden lankatarjous. Ja kannattaa aina muistaa, että siihen tilauksen kommentit-kenttään voit laittaa postin pakettiautomaattitoiveen. Jos et saa tilausvahvistusta sähköpostiin, niin tsekkaa ensin roskaposti ja sitten tarjouskansio. Ja jos et sittenkään ole saanut sitä, niin laita mulle viestiä, niin mä lähetän sen sitten uudestaan. Mut mennäänkö näihin neuleisiin? Mulla on nyt ensimmäisenä päällä Caitlin Hunterin Marettimo villapaita. Ja tää nyt ei varsinaisesti sillä on niin kuin kesälankaa. Tää on siis mun merino singleä, eli yksäikeistä 100% merinoa. Mutta tää on ihana tämmönen, niin kuin mun mielestä tässä on tämmöistä kesäisen raikkautta. Eli värit mulla on tässä konjakki ja kaiho. Ja siis mä huomannut, että joko lyhythihaset neuleet, vaikka ne olisi villaisia, tai sitten kunnolla pitkät neuleet on ne, niin kuin ne mun vaihtoehdot. Et mä pystyn tätä käyttämään semmoisena vähän viileähköinä päivinä, vaikka olisikin sitten kesä, kevät, syksy. Niin sisällä tykkään käyttää. Tähän on sitten kiva heittää vielä villatakki päälle, sit jos tarvii vähän lämmikettä. Ja tässä niin kuin tämä on yllättävän monikäyttöinen. Mä ajattelin aikaisemmin, että ei nyt kukaan käytä villaisia teevaitoja. Mutta mä oon niinku ainakin pari tämmöistä villasta teepaitaa käyttänyt aivan niinku loppuun. Et mulla nyt suorastaan on tarve tämmöisille ja mulla on myös haaveita tehdä vähän lisää. Mut mennään nyt ensin näihin kesäneuleisiin. Tää oli siis Caitlin Hunterin Marettimo. Eli tää on siis, tässä on kaikkea ihanaa, pitsiä, kirjoneuletta, palmikoita ja sitten pintaneuletta. Sitten näihin neuleisiin. Mulla on nyt tässä ensimmäinen valmistunut projekti. Tää on Rebecca Clow. Rebecca Clow. Eli semmonen podcastin pitäjä Creabea. Onko se Creabea Nits? Mut joka tapauksessa. Ihana brittiläinen podcastaaja. Ja siis mä ihastuin tähän, kun hänellä oli tämä päällä siellä podcastissa. Vaikka tämä on siis aivan tämmöinen tosi simppeli perusteepaita. Mutta tässä on semmoinen kiva juju, että tämä on tehty suht isoilla puikoilla. Tämä on siis Dropsin Belle. Dropsin Belle lankaa, missä on. Nyt mun pitää tarkistaa, mitä kaikkea tässä nyt olikaan. Eli 53% puuvillaa, 33 viskoosia ja 14 pellavaa. Ja tää on niin kun
ihanan tuntusta tämä lanka. Ja siis tätä mä neuloin siis vitosen puikolla tämän vartalon ja nelosen puikolla nämä resorit. Ja tämä niinku, tää laskeutuu tosi ihanasti. Ja siis tämä on siis kuitenkin semmoista DK-vahvusta lankaa. Niin tämä ei ole silti semmoinen niinku liian kuuman oloinen. Ja sitten tästä ei kuitenkaan näy niinku lävitte hirveän helposti, kun tämä on päällä. Että niinku, mä oon nyt ihan mennyt pöhlöksi tähän. Mä en tiedä, sanoinko mä edes, että mikä tämän mallin nimi on. Tolstatii. Eli Tolstatee malli. Ja mulla meni tähän sillä lailla, että mulla on niinku yksi kerä tätä vihreätä. Ja se meni aika lailla niinku ihan kaikki. Mä täällä loppuun arvoin, että teenkö mä vielä yhden raidan. Mulla oli siis, on olemassa toinenkin kerä tätä lankaa, tätä vihreätä, mutta se nyt riitti se yksi kerä. Ne oli vähän kahdesta eri värjäyserästä. Ja sitten 4 kerää tätä vaaleaa beikeä. Ja tää on siis ylhäältä alaspäin aloitettu. Tuolla tehdään noita lyhennettyjä kerroksia. Ja siis tässä oli semmonen ihanuus tässä mallissa. Siis mä en tiedä, jostakin syystä mä oon nyt aivan hurahtanut tähän. Mä en tiedä, otinko mä tähän nyt sitä ollenkaan sitä mallia. En mä varmaan ottanut sitä lippualappua mukaan, mutta siis kun sen osti sen ohjeen, että on tää siis perus teepaita ohje, niin sit siinä oli niinku aivan tosi tosi monta semmoista versiota siitä sitä ohjeesta. Ja tämä raidallinen versio oli yksi, missä luotiin 8 silmukkaa neloskoossa, siis tein neloskoossa, niin vähemmän silmukoita tähän alkuun. Ne lisättiin tässä niin kuin resorin jälkeen ja sitten tehtiin niin kuin tota raidotusta. Sitten siinä oli kaikkia muita pitsisiä ja jotakin niin kuin reikärivejä ja muunlaisia raitoja ja kaikki palkkiraitaa. Ja sitten siinä oli vielä semmoinenkin, että hän meinaa tehdä tämän vielä fingerin vahvuselle ja lähettää sen sitten myöhemmin sen ohjeen. Et siis kerta kaikkiaan olen aivan rakastunut, ja koska olen aivan rakastunut tähän ohjeeseen, niin arvatkaapa, aloitinko mä uuden. Ja tämä on melkein valmis. Toi oli semmoinen, niin kuin, tämä on aivan supernopea neula. Mulla tuli jotakin muuta, mutta mä luulen, että mä olisin saanut tuon neulottua 3 päivässä. Mulla oli se reissuneulana mukana. Ja siis ihan niin kuin, jos mulla olisi vaan joku, mä neuloin välillä jotakin muuta, niin jos olisin vaan tuota neulonut, niin 3 päivän neule. Eli tää on myös Dropsin Bell lankaa. Ja tää on, oliko se vanha roosa vai mikäs tää oli? Joo, vanha roosa värissä. Elikkä tää on nyt vaan ihan tämmönen niin kuin, ihan tämmönen yksivärinen. Tässä mä tein samalla lailla, että loin pikkusen vähempi tuohon silmukoita resoriin. Ja muistaakseni vähän niin kuin lisäsinkö mä yhden ekstra lyhennettyjen kerroksen, että mä niin kuin tein vähän lyhyemmillä väleillä täällä reunoissa, niin että mä sain siihen niin kuin, sain yhden ekstra lyhennetty kerrosrivin. Elikkä mulla täällä vielä posuttelee varmaan jonkun 10 senttiä lisää vartalla ja sitten resori. Ja mulla on siis 5 vyhtiä tähän ja mä ajattelin, että 5 kerää lankaa ja mä ajattelin, että mä teen niin pitkälle kuin mun lanka riittää. Jostakin syystä mun tekee mieli nyt niin kuin neuloa ja pitää, tiettekö, tämmöstä roosaa. Mä en oikein tiedä, tää on vähän epätyypillinen väri, mutta tää on tämmönen vähän murretun sävyinen roosa. Niin tästä tulee kans aika herkku. Ei, täällähän se oli. Olihan se mulla täällä. Mä ajattelin, että mä en ole minnekään sitä laittanut. Elikkä kun tässä oli niinku, mä oon tämmönen niinku ohjeitten tulostaja. Elikkä kun sen osti sen ohjeen, niin sitä sai tämmösen niinku lisää latauksen, missä oli kaikkia näitä niinku erilaisia versioita ja lisätietojuttuja. Miten ne versiot oli tehty. Mielestäni tää oli aivan tosi hauska idea. Elikkä kun nuo, mitkä on testannut sitä ohjetta, niin niistä otettiin näitä kuvia ja sit siinä jotain kommentteja niistä ohjeista. Tää oli ihana pikku lisä tohon hommaan. Ja mulla on siis suunnitelmissa, mä haluan tehdä pitkähihoisen version. Ja mä haluan tehdä sen semmosen, että mulla on niinku tämmönen, mikä se on, merihenkinen.
Eli tumman sinistä dropsin pelleä ja sitten tätä vaaleaa peikeä. Niin teen niinku sen, että se on, elikkä se on niinku sama kuin tämä raita, mutta sitten mä teen vaan pitkät hihat ja nää niinku raidotuksena niin, että mulla on päävärinä tämä tumman sininen. Semmonen niinku haave on tuosta dropsin pellestä. Ja nyt kun puhutaan tästä dropsin pellangasta, niin mulla on nyt vähän niinku lähtenyt käsistä. Niin mulla on niinku, mä nyt tässä vähän ristiin näemään näitä suunnitelmia kerran. Mulla on niinku tulossa sitten puikoille myös jossakin lähitulevaisuudessa tää Midori Hirosen ranunkulus. Ja sitä mä ajattelin tehdä tästä. Tää on tämmönen jännä, tää, mikähän tää on. Siis, tää on tosi tämmönen niinku, vähän semmonen likasen roosa. Mä en muista mikä tän nimi oli siellä nettisivuilla, mutta tämmöisestä. Tää oli vähän erivärinen luonnossa, mitä mä olin ajatellut. Mut sit mä totesin, että tää toimii aivan täydellisesti sen. Mulla on semmonen pellava värinen pellava mikko. Niin mä haluan tosta ranunkuluksen. Sitten mä ajattelin tää Tulip Guernsey, myös Midori Hirosen ohje. Tää on muuten tämmönen romaani. Et vaikka mä tulostan kaksipuoleisena, niin tää on niin kuin 36-sivuinen ohje. Että vähän tulee semmoinen paha mieli, kun joutuu tulostamaan näin pitkät pätkät. Mutta mä en ole ollenkaan semmoinen puhelimelta tai tabletilta tiiraa. Ja mä oletan, että tässä on vaan niin monta eri kanssa versiota tästä systeemistä. Siksi se on niin paksu. Sen mä ajattelin tehdä semmoisesta petrolin värisestä bellestä. Ja sit mulla on vielä yksi. Mä haluan tehdä Peti Technitin April Cardigan mallin. Niin sitten tämmöisestä vihreästä. Mä oon jostakin syystä nyt ihastunut tämmösiin vähän niinku pastellisiin. Tai tavallaan tämmösiin niinku vähän sammutettuja. Murrettuja sammutettuja tämmösiä värejä. Niin tästä on jossain vaiheessa kans tulossa. Mulla on siis runsaasti suunnitelma. Huomaatteko, että mä tykästyin tähän lankaan. Hauska nähdä sitten, nythän mulla ei ole semmoista siis pitkän ajan käyttökokemusta. Tai siitä, että miten se kestää pesua. Mistä mä kerron vähän lisää ehkä myöhemmin. Että miten se on, niin kun pesee runsaasti. Varsinkin, jos pesee vähän niin kuin ohjetta vastoin. Niin miten sille neuleelle saattaa vähän käydä. Semmoinen vinkkiviitonen, kun tämmöinen, siis no näitä kesäneulelankoja, mitkä on niinku kasvikuitulankoja, se on se sana, mitä mä hain. Eli pellava puuvilla ja viskoosi, ne saattaa olla semmoisia vähän niinku liukkaan olosia lankoja. Ja se joskus tuntuu, että joutuu silloin jännittämään niitä käsiä, jolloin tulee enempi kramppeja. Tietenkin toinen puoli on se, että nämä ei jousta niin kauheasti. Et yleensä aina, jos on niinku vähänkin villaa, niin se lisää sitä sen joustavuutta, joka lisää sen niinku neuleen miellyttävyyttä neuloa. Mutta yksi asia, mitä mä teen sen liukkauden suhteen, että kun mulla on sen lisäksi mulla on niinku ollut niin kauan ihottumaa käsissä, niin mulla on kädet muuttunut vähän semmoiseksi niin kuin silkkipaperiksi, kun se on vaan niin ihottumainen ja arpeutunut se iho siellä. Niin mä rasvaan kädet ennen kuin mä rupean neulomaan. Eli mun käsistä tulee silloin vähän semmoiset niin kuin hieman tahmeat, jolloin se tuntuu se lanka niin kuin neuloutuvan silloin, että se ei niin kuin luista niin helposti siitä puikoilta. Tämä on ehkä vähän tämmöinen erikoinen tapa, ja se toimii puupuikoilla, en ole kokemusta metallipuikoilla. Ja se on myös toinen, mikä auttaa, että puu- tai pampupuikot, niin se luistaa vähän eri lailla. Ja sitten mä mietin sitä, että varmaan vaikuttaa sekin, että itse on aika löysä neuloja. Niin mä suht hyvin pystyn neulamaan tämmöistä niin kuin kasvikuitulankaa, joka ei jousta. Mutta varmaan, jos se olisi semmoinen tosi tiukka neuloja, niin mä luulen, että kasvikuitulanka voi olla silloin niin kuin erityisen raskas ja rankka neuloa käsille, koska siinä ei ole sitä semmoista joustoa niin kuin villassa. Mutta täällä on siis tää tolsta tii hulluus käynnissä nyt ihan täysillä. Sitten mulla on
Mulla on toinen hulluus käynnissä. Eli tämä on tuo Isabel Kramerin Jume-villapaita. Ja tämän version mä oon neulonut Hirtekarnin Green Cotton linen langasta, jossa on 85% puuvilla ja 15% pellavaa. Ja tähän mä oon tehnyt koossa 4 ja 3 puikoilla. Onkohan mulla resorissa ollut 2,5? Niin, tää on mennyt siis 200 grammaa tähän lankaan. Ja siis tää on ollut kans semmonen nyt lanka, mihin mä oon tykästynyt. Tää Hirtekarnin Green Cottonille lankamaailmasta on tätä hommannut. Yksi iso syy on nämä hehkuvat, ihanat värit, mitä monesti on hankala löytää kasvikujulan langoista. Musta tuntuu, että monesti löytyy semmosia niinku kirkkaita neonvärejä, tai sitten löytyy semmosia niinku pastellisia ja haaleita ja vähän semmosia vaisuja ja hailakoita, kun haluaisi semmosia niinku murrettuja räiskyviä, jotka ei ole neonvärejä. Niin tässä on aika ihana värikartta tässä langassa. Tämä on semmoinen, että tämä säikiintyy aika helposti. Mikä yllättäen toi Dropsin Belle ei ihan, se ei mun mielestä ei hirveän monta silmukkaa. Just huomasin tuossa niinku keskellä tuossa yhden, jossa olin ottanut vain puolet sitä langasta mukaan. Mutta tämä säikiintyy jonkin verran. Tätä pitää vähän niin kuin, mä teen yleensä sillä neuloissa, että mä vähän niin kuin tarkistan sitten välillä sitä neuletta. Että mä sitten poimin sieltä niitä puolikkaita silmukoita. Tai sitten toinen, että kuuntelee jotakin sen sijaan, että katsoisi sitä, että tulisi katsottua enempi käsiin, että mitä tekee. Mutta siis Isabel Kramerin Jume-villapaita. Ja mullahan on nyt näitä 2. Ja haaveissa on tehdä vielä 3. Mulla siis tämä toinen Jume on neulottu Sannes-Karnin Tynlinestä, mikä on yksi aivan suosikki kesäneulelangoista. Ohkanen, riittosa, ilmava. Ja tässä on, onkohan mulla nyt, otinko mä tähän yhtään, onkohan mulla jossakin tynlinen kerä. Mitä siinä muuten on? 53 puuvilla, 33 viskoosia ja 14 pellava. Eli tässä on itse asiassa täydellisesti sama koostumus, mitä on tässä Dropsin Bellessä. Jännittävää. Mutta niin sama koostumus, ohuempi. Ja tätä on siis tätä Sannes-Karnin, sitä on tämä tynlinen, on tämä ohuempi, mikä on enempi semmoista light fingeringiä, eli vähän fingeringiä ohuempaa. Ja sitten sitä on se DK kautta worsted vahvuinen line. Mutta niin on kumpaakin neulonut, mutta tämä erityisesti on ihana. Eli mulla on siis tämmöinen jume. Neuleita on nyt mulla sen parisen kappaletta ja tosissaan luulen, että teen ainakin vielä yhden. Mä oon tehnyt sillä tavalla, että mulla on siis töissä täällä, kun teen töitä kotona värjäilen, niin mulla on vähän semmosia vähän huonompia teepaitoja, mitä mä käytän. Mut sit kun mä oon ihmisten ilmoilla, niin mä tykkään käyttää neulottuja teepaitoja. Et mä en oikein ole löytänyt semmosia kauhean kivoja, mieleisiä semmosia ei-arkisia. Mun mielestä noi neulotut, varsinkin jos siinä on vähän jotain pitsiä tai jotain kivaa, niin sitten on niin kuin vähän semmoset, ei nyt juhlava, mutta ei-arkinen olisi ehkä se ilmaus, mitä mä kuitenkin haen. Niin mä oon pitänyt niitä aivan tosi paljon. Niin mä niin kuin haluan näitä lisää. Ja mä nyt, oliko, siinä oli muuten mun nyt niin kuin noin 2 valmistunutta kesäneuletta, eli se kellertävä, vihertävä Jume ja sitten toi Tolstatii. Ja nyt mä siis menen keskeneräisiin, kun mä menen täällä jo. Siis mulla on tämmösiä sarjoja. Eli tää oli nyt aikaisemmin valmistunut ensin tämä Isabel Kramerin jälleen. Hän on varmaan yksi mun suosikkisuunnittelijoista, mistä mä oon neulonut näitä kesäneuleita. Niin tää on Kullum-niminen ohje. Ja mä oon siis tästä Tynlinestä yhden jo tämmösen tehnyt. Ja nyt mulla on toinen tämmönen puikoilla. Eli tämmönen aivan hehkuva punainen on tulossa sitten mulla nyt seuraavaksi.
Ja tämä on haaveena nyt olla vähän semmoinen niin kuin juhlavampi. Mulle punainen on semmoinen aika kiva juhlava väri. Ja tämä siis on nyt Vikingarn Bambino lanka. Ja tässä on puolet pellavaa ja puolet viskoosia. Tämä on myös semmoinen aika ihanan tuntunen lanka. Mä oon aikaisemmin neulonut tästä yhden villatakin, jota mä käytin jonkin verran. Mutta jostain syystä mä sitten annoin sen eteenpäin. Tämäkin pikkusen säikiintyy, mutta ei pahasti. Mutta niin on aikaista ihana myös miellyttävä neuloa. Liukas. Tähän mä tarvin sitä käsirasvaa ennen kuin mä rupean neulomaan. Mutta niin, täällä on kulum tulossa ja mä siis olin aikaisemmin tehnyt tynlinestä yhden tämmösen. Ja tää on ollut jännä efekti. Mä oon siis käyttänyt tätä paljon. Ja mä aluksi pesin tämän kiltisti siellä 30, niin kuin sanotaan tuossa vyötteessä. Mutta jossain vaiheessa se tuntuu, että se niinku rupeaa vähän niinku pinttymään se niinku paita tai neule, kun sitä pitää paljon. Että se tuntuu, että se ei niinku puhistu siellä pesussa, vaikka kuinka pesis. Ja vaikka mä saatan laittaa sitten niin, että mä laitan vaan etikkaa sinne kainaloihin, että se sitten auttaisi, että sieltä niinku se puhistaisi. Että se, niinku, jos sitä ajoissa laittaa, niin se saattaa pikkusen auttaa hikitahroihinkin. Mutta lopulta tympäännyin ja heitin sen 40 ohjelmaan, ja mä oon tämän muutaman kerran pessyt 40. Niin tää on jännä, tää tavallaan, ei voi sanoa, että huopuu, mutta tää vähän niinku, eikä se mun mielestä tehnyt edes sitä, että se niinku kutistu, vaan ne vähän niinku ne, jollakin tavalla tulee niinku yhteen ne langan kuidut. Ja tää muuttuu semmoiseksi, kun tää on semmoista kevyttä pehmosta laskeutuvaa, niin tästä tulee vähän semmoista kuivempaa ja kovempaa tästä langasta, kun tää pesee ohjeiden vastaisesti. Mutta tää on silti edelleen niinku käyttökelpoinen, ja mä uskon, että se niinku pitää tulla aivan järkyttävän lähelle, että sen huomaa sen, että se on niinku mennyt vähän semmoiseksi jännäoloseksi se pinta. Mutta luulen, että tälle tulee edelleen käyttöä. Tämä oliko tämä viime kesänä semmoinen, mitä mä siis käytin aivan jatkuvasti. Tästä tuli aivan semmoinen niin kuin, aivan ykkössuosikki, niin siksi haluan tehdä näitä lisää. Ja tässä on tulossa kulum numero 2. Ja mä vähän pahoin pelkään, että niitä saattaa tulla vielä numero 3. Ja tuossa samoin niin kuin tässä mä tein sillä, että mä tästä edestä muutaman rivin niin kun tein tavallaan lisäilin täällä niin kun, mikä tämä on, kaula-aukon kohdalla, jolloin mä vain sain tätä pikkusen alemmaksi tästä kaulalta, että se ei nouse niin ylös, kun mua ärsyttää, jos ne tulee kauhean korkealle tänne. Niin semmoisen muokkauksen mä oon tehnyt. Neloskokoa teen ja kolmosen puikoilla teen tätä paitaa. Sitten lisää keskeneräisiä. Ja sitten mulla on siis tätä tynlineä nyt puikoilla värissä. Tää on karri, mikä on ikävä kyllä semmonen väri, jota ei enää saa. Mä nyt sitä löysin tuolta verkkokaupasta ja tilasin lisävää, koska tää on kerta kaikkiaan ihana tämä väri. Elikkä mulla on siis puikoilla Veera Välimäen Flair villapaita. Ja tää on hauska tämä paita. Tässä on niinku ideana tämmönen niinku aika hauska mallinen kaulus, jossa niinku tuo ensin neulotaan tuo aina oikein kaulusresori. Sitten ne tehdään niin kuin lyhennetyillä kerroksilla ja sitten se tulee tähän. Mä oon nyt tässä mallissa muuten, mä oon tuolla toisessakin mallissa. Tuossa mun keltavihreässä jumessa niin mä lisäsin tähän lyhennettyjä kerroksia tähän rintojen kohdalle. Niin mä saan sen paremmin, että se ei niin kuin nouse tuosta
edestä sillä korkealle, vaan on enemmän semmoinen tasainen. Ja mä tähänkin lisäsin lyhennettyjä kerroksia tähän rintojen kohdalle. Anna-Johannan ohjeissa on monesti liitettynä, niin kun, että jos haluat lisätä lyhennettyjä kerroksia niin rintojen kohdalle, niin mä oon sieltä ottanut vähän niin kuin semmoista ideaa ja sitten sovellellut vähän omiani sinne. Ja tää on semmoinen niin kuin rajusti A-linjainen, että tässä niin kuin tällä hetkellä on tulossa aika reilusti lisäyksiä. Että tää ei ole mikään maailman nopein neulottava varsinkaan kolmosen puikoilla, koska sitten täällä silmukoiden määrä lisääntyy radikaalisti. Eli näkeeköhän... Miten näkeekö sen tuosta? Ei tota varmaan näe. Mulla on siis tuolla reunassa tulee jatkuvasti noita lisäyksiä lisää. Mutta tämmönen flare villapaita. Ja tää kyllä niinku, tää istuu tosi kauniisti, tää kaula-aukko. Niin... Tääkin on riskinä, että näitäkin joutuu tekemään lisää. Mistähän mä saan riittävästi vuorokauteen tunteja, että mä nyt saan nämä kaikki mun suunnitelmat tehtyä valmiiksi. Mutta tämmönen ihanainen flare villapaita. Semmonen pikkujuttu näissä Veera Välimäen ja aika monenkin suunnittelija niissä vanhemmissa ohjeissa, että niissä ei ole ihan valtavasti niitä kokoja. Että loppuukohan ne 2XL:ään. Että se kannattaa huomata, että kun niitä ohjeita katsoo, että uusimmat ohjeet, niin niissä on yleensä laaja se koko valikoima. Mutta sitten jos on niitä vanhempia ohjeita, niin kannattaa tsekata, että siellä on varmasti se niinku just se riittävä koko. Mikä on aivan ymmärrettävää, että monesti siinä vaiheessa, kun suunnittelijat on enempi siellä alkuvaiheessa, niin voi olla, että ei ole niin isoja resursseja siihen. Ja ehkä myös se on ruvennut olemaan isompi semmoinen, että kuluttajat myös vaatii, että on niitä kokoja enempi tarjolla. Että tavallaan semmoiset, niin kuin, miten sen sanoisi? No yllättävän monet tämmöiset niin kuin vanhalla tyylillä toimivat jotkut toimijat, vaikka neulelehdet, jotkut tyyliin, niin kuin, no en nyt sano mitään nimiä, mutta jotkut semmoiset isotkin kotimaiset systeemit, niin niillä voi olla, että ne loppuu koot sinne XL:ään tai 2XL:ään, niin kuin ompeluohjeessakin. Mutta niin se on ihanaa, kun se on lisääntynyt niiden koko vaihtoehtojen niin kuin määrä. Mä nyt vaan tätä täällä halailen. Tää on ihanan tuntusta tää lanka. Ja mitäs mulla sitten täällä on seuraavaksi. Sitten mulla on täällä tämmönen villatakki. Eli tää on Along Avec Anna Margot Cardigan. Elikkä tää on tämmönen niinku pitsinen villatakki. Eli Margot Cardigan mulla on nyt puikoilla. Ja mulla on nyt itselle tämmönen uusi, ei itse asiassa olekaan uusi. Voin mähän yhden tästä tehdä. Tai tässä on niinku, tää on tuota Hjertekarnin lanakottonia. Eli tää on sitä Fingerin vahvuusta. Tää on Lankamaailmasta kanssa on tilannut. Tässä on niinku Fingerin, Sportti ja DK-vahvuiset vaihtoehdot. Ja tässä on niinku puolet merinoa ja puolet puuvilla. Ja mä oon siis yhden lahjaksi tehnyt yhden kirjaneoleen siitä sport-vahvuisesta langasta. Ja nyt mulla on sitten täällä tästä Fingerin vahvuisesta langasta. On nyt työn alla tämä. Mikäs se oli? Mikä Margot vai? Joo, Margot Cardigan. Eli tää on nyt tämmönen auringonkeltainen pitsineulepaita, jossa on siis tuolla etuosissa tämmöset pitsit. Ja samoin täällä niinku raglan lisäykset on tehty tämmöisillä langan kierroilla. Elikkä
mitäs tästä nyt sanottavaa? Mä oon nyt tässä vartalaa posottelemassa tietenkin keskellä kierrosta. Ja mä nyt hirveästi oon näitä värejä muistanut sanoa, mutta kun näissä on aina vaan numerot. Eli väri 3810. Ja tää on nyt hauska, koska tässä nyt on sekä puuvilla että villaa, niin tää on heti semmonen niin kuin joustavamman tuntunen tämä lanka. Että se vähän niin kuin ranteille pehmosempi. Varsinkin kun villatakin kanssa päätyy neulomaan paljon nurjaa, niin tää on vähän semmoinen ranteille pehmosempi lanka. Mutta niin mulla on vähän semmonen. Katsotaanpa. Laitoinko mä nyt sen jonnekin jo? Siis mulla on tämmönen vähän suunnitelma, että nää olisi vähän niin kuin tämmönen pari. Eli tää mun kulumvillatakki ja sit mun auringonkeltainen niin villatakki sen kaverin. Ja sit mulla on semmonen räiskyvän vihreä kuviollinen hamekangas. Katsotaan, että onko mä sitten aivan överi, mulla on kaikki maailman värit päällä yhtä aikaa, mutta se on toisaalta hauska, kun mähän tykkään pukeutua värikkäästi ympäri vuoden. Jostain syystä kesällä mä rupean myös himoitsemaan luonnonvalkosta, että mä itse asiassa vähän rauhallisemmin pukeudun kesällä. Mutta suomalaiseen kulttuuriin monesti kuuluu se, että sitten kesällä voidaan pitää oikein värikkäitä ja semmoisia räiskyviä kukkamekkoja ja iloisvärisiä permuda-sortseja ja kaikkea muuta semmoista. Musta tuntuu, että voi olla, että mä en edes pistä hirveästi silmää, vaikka mulla olisi niinku räiskyvän värinen villatakki, kirkkaan punainen paita ja sitten semmoinen vihreä kuviollinen hame. Mutta katsotaan, onko nämä mun suunnitelmat. Yleensä mun suunnitelmat on vähän liian massiivisia. Että mä jossain vaiheessa se niinku suunnitelma vähän niinku kaatuu aina johonkin. Mutta siis mulla on nyt semmonen villatakki. Sitten mulla on täällä vielä yksi villatakki, minkä mä nyt tässä aloitin. Aloitin mun hiihtolomalla. Eli huhtikuun puolivälissä. Tämä nyt vähän niinku, tää nyt on vähän semmonen lämpösempi, niin ihan kaikista kesäisimpien juttujen ja jalkoihin jäi. Elikkä tää on La Maison Rililin Blues and Cardigan. Ja tää on yksi niitä neuleohjeita, joita mä niinku oon neulonut varmaan kaikista eniten. Mä oon neulonut näitä ainakin 4, jotakuinkin tällä mallilla. Ja 2 mä oon kuluttanut loppuun, 1 mä oon antanut pois, kun se ei enää sopinut. Ja sit mä oon tämän pohjalta suunnitellut miehelle semmosen se miehen niinku peruspaidan, joita mä oon tehnyt. Onkohan mä tehnyt 4 vai 5? Viisi ainakin. Elikkä tässä on joku tämmönen istuvuusjuttu, mikä tästä tekee niin erityisen mahtavan. Ja mulla on nyt sitten täällä lankana Dropsin Cotton Merinoa. Elikkä tässä on kans mun mielestä puolet puuvillaa ja puolet villaa. Ja tässä nyt vähän tällä, että kun tilaa netistä, niin en tiedä, että onko maailman hauskimmat värit yhdessä, mutta mä luulin, että kun mä saan tähän tämän nappilista ja hihat, niin tää jotensakin niinku tulee yhteen. Eli täällä on tämmönen niinku keltainen, sitten toi tumman vihreä ja sitten toi kirkas oranssi. Tää tulee siis joka tapauksessa semmoiseksi kotipaidaksi. Ja siis tämän istuvuussalaisuus on siinä, tää on niinku tämmönen. Onko tää vähän tämmönen niinku satula olkapään tyyppinen, joka sitten niinku levenee. Ja sitten tässä olkapään kohdalla on tehty tämä istuvuus niinku lyhennetyillä kerroksilla. Sillä tavalla, että se niinku istuu tässä olkapäällä erityisen hyvin. En tiedä, onko se kyse vaan siitä, että tää jotensakin sopii niinku mun kropalle erityisen hyvin ja mun mallille. Mutta tässä on joku tämmöinen istuvuusjuttu, että villatakki, joka on auki, pidettävä, että siinä ei ole nappeja, joka auttaa, että se pysyy hartioilla, niin tämä pysyy aivan todella hyvin hartioilla. Ja koska tämä istuu niin hyvin, niin mä ajattelin, että mä kokeilen tämän suunnittelijan tämmöistäkin ohjetta. Eli back to basics,
reset-kaardi. Ja mä siis ajattelin tehdä sen tästä tynlinestä ja just tästä väristä karri. Tää on niinku ohjetta ohkaisempaa lankaa tämä. Et katsotaan, että joudunko mä vähän niinku tuunaamaan sitten, että minkä koon neuloja tehdä vähän ylimääräisiä rivejä, mutta sumplitaan sitä sitten, kun sen aika on. Mutta tää nyt oli tämmönen kokeilu. Tässä on vähän samantyyppinen toi olkapää, niin mä oletan, että ainakin kuvien perusteella, en ole lukenut vielä ohjetta, mutta kuvien perusteella samanlainen olkapää, niin siksi mä haluan kokeilla vähän vaihtelun vuoksi. Ja mä luulen, että mulla on siis langat, ihan ne on nyt villalangat sitten suunnitelmissa vielä, niin kuin ainakin seuraavaan tämmöisen. Mulla ei tällä hetkellä ole yhtään Blue & Cardigania, kun mä tosissaan niin kuin aivan kulutin loppuun ne. Siis mä sillä lailla tein, toinen oli, että mä olin vaan pessy sen niin järisyttävän monta kertaa, että mä luulen, että se vaan sitä supervaskäsittely siitä langasta vaan rupesi niin kuin rapisemaan pois. Ja se joku tietty väri oli semmoinen, että se niin kuin huopu. Ja mä silti pidin sitä lisää ja mä silti pesin sitä. Mutta se vaan meni semmoiseksi epämuodostuneeksi möhkäleeksi. Ja sitten toinen villatakki oli semmoinen, että se vaan niin kuin pintty aivan totaalisesti tuolta niin kuin kainaloista. Että se ei niin kuin millään enää niin kuin puhistunut, ei se tahra eikä se haju. Niin sit mä totesin, että mun pitää luopua siitä. Mut nää on semmosia mun kotivillatakkeja just tällä mallilla. Kun semmonenkin asia on mielenkiintoista huomata, että kun on langan kanssa tekemisistä, niin ei saisi olla niinku napillisia villatakkeja. Ja mulla nyt on ollut pääasiassa nyt viime aikoina käytössä napillisia villatakkoja. Ne tietenkin villatakkeja. Ja ne tarttuu aina niihin lankakeriin, kun sitä on se avoin vyyhti on kuivamassa ja sit sitä vyyhdittää ja et sit on niin kun, ne sitten tulee aina mukaan. Ja, niin lankavärjäri tarvitsee napittomia villatakkeja. Jännittävä tarve. Tämmönen mielenkiintoinen huomio kanssa havaittavissa. Siinä taisi olla nyt nuo mun keskeneräiset. Mutta mulla on vielä semmosia suunnitelmia kautta haaveita. Ja tää nyt niinku kaikki kulminoituu, koska mä oon nyt jostakin saanut semmosen päähän pinttymän, että mä tarvitsen tästä langasta vielä yhden villatapaidan tai topin. Eli mulla on nyt on tuo yksi kesken. Villatakki on suunnitelmissa. Ja sitten tästä laineen 15 numerosta, niin Olga Putano Adventures. Joo. Niin tämmönen neule. Olikohan tossa vielä joku vähän erilainen kuva siitä? No tossa näkyy vähän kans tuota, niin mä haluaisin tehdä tämmösen topin siitä. Ja sitten mulla on näitä mun suosikki lankajuttuja. Elikkä tää on taas tätä Hjertekarnin Green Cotton linen lankaa. Mulla on tämmönen luumu ja sitten tämmönen viheriä. Niin Isabel Kramerin mallilla taas. Anteeksi, täällä kolahtelee. Niin taas mennään. Mulla on haaveissa tehdä tämmönen Dingley Dell villapaita tai toppi. T-paita, mikä se nyt on. Ja kun mennään tällä T-paita tyylillä, niin toinen Isabel Kramerin malli, tämmönen niinku V-kauluspaita Niam. Ja siihen mulla on sitten suunnitelmissa ja haaveissa tämmönen, tämä sama Viikinkaarnin Bambino, tämmönen viininpunainen väri. Ja sit mä vielä esittelen jotakin semmosia näitä neuleita, mitkä on ollut kans mun niinku suosikkeja ja ahkerasti käytössä, niin tässä oli vielä muutama. Tää on jälleen Isabel Kramer ja tämän mallin nimi on
Ravello, muistaakseni. Ja tää on nyt kans tosta Tynlinestä. Tää nyt on vähän täällä säilytyksessä kaapissa mennyt kurttuun. Elikkä tää on siis tämmönen vaaleanpeike ja terrakotta yhdistelmä. Tässä mä huomasin, mä en oo ihan hirveästi. Oon mä siis tätä käyttänyt. Mutta jostakin syystä pääsis mä keksin sen syyn, minkä takia mä en oo ihan mahdottomasti tätä käyttänyt. Niin on se, että mä luulen, että tälle tulisi enempi käyttää, kun mä lisäisin tänne resorin. Elikkä tää on vaan, tässä on vaan tää silmukoitten luontireuna ollut tässä pääntiellä. Niin mä lisäisin pikku resorin, niin se ei olisi sitä riskiä, että ne rintsikan olkaimet näkyy täältä. Niin mä luulen, että tästä tulisi niin kuin vielä käyttökelpoisempi. Tässä on nyt tämmöiset 3/4 hihat. Ja tässä mä tuunasin tätä sen verran, että mulla on täällä tämmönen halkio. Ja oliko vielä niin, että se on takaa vähän pitempi kuin edestä. Ja mä niin kuin tykkään tästä raidallisesta komposta, jossa on sitten tää halkio täällä sivussa. Että vähän pitää miettiä, että pitääkö tuohon tolstatiin miettiä kans tämmöistä halkiojuttua. Tänhän voisi ihan hyvin lisätä vielä vaikka tuohon vanha roosaväriseen. Katsotaan. Sitten. Tässä on kans tämmönen paita, mitä mä oon pitänyt tosi paljon. Viime kesänä neuloin. Ja tää on. Espace Tricot Gracious villapaita. Ja mä oon tehnyt tämän ohjetta tiukemmalla tiheydellä. Onkohan mulla ollut 325 puikot. Ja sit mä oon lisännyt tänne näitä lyhennettyjä kerroksia tänne näitten niin kuin lisäyskerrosten väliin. Ja tää on nyt kans tätä Hjertekarnin Green Cotton linen. Ja mulla on kertynyt tästä no jonkin verran noita jämälankoja ja sit mä oon jotakin yksittäisiä värejä ostanut. Niin mä haluaisin kans tehdä semmosen niinku lyhyemmillä raidoilla semmosen raitapaidan. Siitä tulisi kans tämmönen ihanan hehkuva. Mutta tää on ollut kans semmonen, mitä mä oon paljon pitänyt. Ja sit mulla on vielä muutama villatakki. Tää on nyt tosta Sannes Karnin linelangasta, eli tynlinäs ja paksumpi versio. Ja tää on Heidi Kirmaierin ohje, Line Dance. Elikkä tää on tämmönen niinku aina oikein malli. Ja sit siellä on noilla nostetuilla silmukoilla tehty tommoset niinku kuviojutut tonne. Ja sitten tää helma on vähän tämmönen niin kuin levenevä, että nämä niin kuin menee vähän niin kuin nämä helmat tällä päällekkäin. Tää on vähän semmonen niin kuin väljämalli ja tää varmaan vähän teki sen, että tää venähtikin, kun tää on tämmönen niin kuin aina oikein. Et ehkä olisi pitänyt ottaa mallitilkun kanssa semmoset asiat huomioon. Tää on kans tää petrooli. Ihana kun taas. Nämä värit menee tällä ja automaattisesti se säätää toi kamera. Mutta siis petrooliväri, kans yksi näistä niin kuin line ja tynline suosikkiväreistä, minkä ne kans lopettaa mun mielestä. Se on harmi, kun addiktoidut johonkin lankoon ja johonkin väriin. Sitten se lopetetaan ja sitten siinä tulee semmoinen niin pakottava tarve hamstrata sitä varastoon, koska maailmasta loppuu lanka. Joo, ei ole ehkä ihan maailman tasapaino siitä käytöstä, mutta nyt mulla on ihanasti kyllä kesäneuleisiin lankaa ja nyt mä yritän hillitä itseni, enkä osta nyt enää lisää, että nyt pitää niinku joku roti siihen laittaa. Mutta mulla on, niinku, on tätä väriä nyt niinku ainakin parin kolmeen projektiin vielä. Yes, mutta Line Dance, kans yksi suosikki. Ja tässä on se sama tuntuma, että tää on niinku pehmosta, kauniisti laskeutuvaa ja joutusaa. Tähän paksumpi on niinku joutusaa tehdä ja tää silti tuntuu semmoiselta kivan viileältä, koska se on tota kasvikuitua. Sitten Heidi Kirmaierin toinen ohje.
ja tämän nimi on Fine Sand. Mä linkitän nämä projektit tähän alle. Mun aina ei saa selvää siitä, että mitä sanoja tarkoittaa, mutta ne löytyy sitten sieltä. Eli tää on kans tämmönen niinku kevyt villatakki, jossa menee kans vähän niinku tällai sisäänpäin. Ja tässä on nämä niinku, saakohan tosta niinku selvää, että noi lisäykset menee vähän tollai niinku kaarrokemaisesti. Ja tää on nyt Katian 100-prosenttisesta pellavalangasta, joka on lino. Katialla on myös linen, missä on puolet pellavaa, puolet puuvillaa. Se oli aika kovaa ranteille, vaikka neulookin löysää. Mutta siitäkin mä teinkin yhden kivan topin, mitä mä oon... Mä kerran kerännyt sitä käyttämään, kun se valmistui vähän niin kuin syksyä vasten. Mutta siis tää Katian linolanka, tää on niin kuin hauska, kun tätä on siis pitänyt ja pessyt näistä tehtyjä neuleita paljon. Kun se tulee pesusta, niin se on sellainen tosi semmoinen kova. Mutta kun sen laittaa päälle ja pitää sitä vartin, niin se on jo siinä ajassa pehmennyt. Et se on hauska se pellavan ominaisuus, että kun se pehmenee käytössä. Ja se muuttuu tavallaan se semmoinen niinku kova elementti sitten semmoiseksi ihanan laskeutuvaksi. Tämä Katian linolanka on myös yksi semmoinen suosikkilangoista. Tässä on kiva, tässä vaikka tämä on 100-prosenttista pellavaa, niin tämä aika hyvin pitää muotonsa kastelun jälkeen. PC-kaarnin se 100-prosenttinen pellavalanka, niin se kasvoi tosi rajusti, kun sen kasteli. Mutta tämä ei sillä lailla niin kuin veny ja pauku, eikä sillä lailla niin venähdä. Ja joo, tässä on ainoa haittapuoli tässä Katian linossa, että tässä on rajallinen värikartta ja siihen ei ole tullut pitkään aikaan uusia värejä. Niin. Mulla ei ole nyt ollut hirveätä inspistä tätä nyt niin kuin neulaa. Mulla ei tätä nyt ole ollenkaan varastossakaan. Koska mä oon jo vähän niin kuin suosikkivärejä tästä kokeillut ja neulonut. Mutta niin nythän mulla on sitten neuleita pidettäväksi. Sitten on kans yksi tämmönen kans lanka. Tästä mä tein, tää on Isabel Kramerin Dexter villatakki. Ja tää oli tämmönen lanka kuin Hjertekarnin New Arezzo. Ja tässä oli kans nyt 33% pellavaa, 47 bambua ja 20 puuvillaa. Tätä mä en ole itse asiassa pitänyt kertaakaan. Koska tää valmistui vähän syksyä kohden ja sitten mä en oo vaan saanut aikaiseksi laitettua tänne nappeja. Mut sit mä niinku tässä nyt tein jotain inventaariota tänne kahppiin ja mä vähän niinku huomasin, että aijaa, mulla on tämmönenkin. Ja siis tässä on kans ihana tuntu. Mä pesin tän pesukoneessa ja tää räjähti sinne pesukoneeseen. Tää nukkas aika rajusti. Mä en tiedä, lähteekö tästä nyt niinku... Kyllä tästä ehkä pikkusen lähtee nukkaan näin niinku tämmösenäänkin. Mutta tää oli sen verran riittosaa lankaa, että mulla jäi tätä. Jäiköhän mulla niinku melkein 3 kerää. Vai 2,5 kerää. Mä olin varannut vähän liikaa. Mä ostin tätä pari kerää lisää. Ja mä ajattelin tehdä nyt siitä tämmösen kuin Serafina. Ohjeen. Eli tää on tämmönen hauska ohje, missä on tommoset palmikko-pitsikuviot tuolla olkapäillä. Ja sitten tossa, no näkyyköhän se tossa. Sitten tossa, niinku tossa vartalossa on tommosta niinku raitasysteemiä. Ja tämän mä haluaisin kokeilla tosta Arezzosta tehdä. Tää oli tämmönen suunnittelija kuin Irina Anikeeva. Ja täällä oli nyt tarjouksessa näitä kesätoppeja. Ja mä tykkäsin, että nämä oli tämmösiä niin kuin tosi monella suunnittelijalla se ihan perustoppeja, perusteepaitoja. Niin joskus on kiva, että olisi semmoista jotain niin kuin jotain semmoista hauskaa. Niin ja täällä oli siis pitsiä ja palmikkoa ja sit mä tykkään semmoista, että se pitsi, jos se on niin kuin se on tavallaan tässä yllällä. Tai se on helmassa. Mä en halua, että tästä keskeltä näkyy niin kuin lähevitte. Niin mun mielestä täällä oli kivoja ohjeita semmosia, että se on niin kuin
Että sä voit pitää vaan sitä semmosena, että siellä ei ole pakko olla aina toppia alla. Mun mielestä se on niinku tärkeää noissa kesäneuleissa, että sä sit pidät sitä vaan semmosenaan. Niin, täällä oli kivoja ohjeita, että tää oli semmoinen suunnittelija mun mielestä, joka kannattaa niinku tsekata. Tuossa näkyy vielä lisää noita yksityiskohtia. Niin katsotaan nyt, mä en siis oikeasti tiedä, että kerkeänkö mä niinku murto osaakaan tehdä näistä mun suunnitelmista, niin hän ei lopu vielä tähän. Sitten mulla on vielä yksi, mitä mä oon pitänyt aivan tosi paljon. Isabel Kramerin jälleen nämä nyt suosikkisuunnittelijat ja suosikkilankatyypit nyt tässä toistuu. Mutta mä ajattelin, että mä nyt kerron vähän tämmöistä, että minkälaista kokemusta ja mistä mä oon itse nauttinut niin pitää käytössä. Niin, tietää vähän sitten. Eli tää on kans Dropsin Cotton Merinoa, eli puolet puuvillaa, puolet merinoa. Niin Isabel Kramerin Marietchen. Ja tää on kans semmonen villatakki, jota mä oon pitänyt aika paljon. Tämä on myös pysynyt kaikesta siitä pesusta huolimatta aika kivan olosena. Tämä on niin kuin jännä tavallaan tämä, niin kuin, kun villa ja puuvilla nyppyyntyy eri lailla. Puuvillakin nyppyyntyy, mutta jollakin tavalla se nyppy on vähän niin kuin siellä, niin kuin tavallaan siellä neuloksen sisällä. Villassa monesti se nyppy tulee vähän siihen niin kuin pintaan. Että mä en oikein tiedä, että tämmöstä nyppyä saa, kun edes nyppyleikkurilla pois. Vaan sitä tulee vähän semmonen niinku, en mä tiedä, tuskin sitä saa tässä kamerassa. Se vähän niinku tuollain menee niinku jännästi tavallaan tuossa tuo. Jännän näköiseksi toi pinta, mutta ei se. Kyllä sitä pitää olla vähän liian lähellä, jotta semmoista huomaa. Mutta siis, tää on kans siis semmonen lanka, mistä mä oon tykännyt. Tää on aika raskas. Niin kuin näin painoltaan, mutta en mä tiedä, onko se sen raskaampi tuolta kuin merinokaan. Mutta ehkä kun vertaa noihin ohkaisiin niin tynnilinestä tehtyihin paitoihin, jossa mä saan niin kuin jostain kolmesta, pikkusen reilu kolmesta kerästä mä saan sen teepaidan. Se on tosi riittosaa. Ja villatakkikin tulee niin kuin vajaasta 5 kerästä. Niin. Se on kyllä kivan riittosaa. Mutta siis tässä oli nyt tämmönen niinku kesäneule katsaus ja pläjäys. Mä harvemmin kerron mun suunnitelmia, mutta mä ajattelin, että nyt on kiva vähän esitellä näitä kesäneule lankoja ja vähän kertoa niistä niiden ominaisuuksista ja semmosista. Että ne ei oo villaa, että huomaa, että kun on neulonut noita nyt. Ja sit kun yhtäkkiä neulokin jotakin ihanaa, pehmosta, joustavaa merinoa, niin se tuntuu aivan semmoiselta kertakaikkisen ihanalta. Mutta näissäkin on mahdollisuus löytää semmoista, vähän semmoista rytmiä. Ja tää on mielenkiintoista. Mun mielestä tynlinä halkeilee vähempi kuin sitä neuloa pienemmillä puikoilla. Ja samoin teki tämä. Viikinkarnin bambiinolanka. Että kun mä tein jollakin 3,5 vai teinkö mä jopa isommalla puikolla, jostain syystä mun oli helpompi sitten ottaa vaan puolikas siitä silmukosta. Mutta se on aina se haaste näissä kesäneule kasvikuitulangoissa, että aika moni halkeilee ja sitten se ei ole niin joustavaa. Mutta lopputulos on niin käyttökelpoinen, että mun mielestä se on sen arvosta. Ja sit mä tykkään tehdä sillä, että mulla on rinnalla aina siinä joku villaprojekti, että mä saan vähän ranteille lepoa. Että jos neuloa koko kesän pelkästään kasvikuitulan lankoja, niin munkin tuolla neulomismäärällä niin alkaa jo ranteessa. Varsinkin jos neuloa paljon villatakkeja, että neuloa paljon nurjaa tuommoisesta kasvikuitulangasta. Mut yksi mun, niin mikä auttaa, niin mä joka ikinen ilta mä venytän. Joka ikinen ilta. Sitä ei voi jättää välistä. Se on elämän edellytys sille, että voi neuloa näin paljon kuin mä neulon. Niin on tämä. Tämä on se. Ja tietysti mä niin kuin myös venyttelen ja vetreytän täältä hartiat, mutta mulla on se kohta, mikä mulla eniten niin kuin kipeytyy, on niin kuin nämä täältä. Lihakset, varsinkin jos neuloo paljon kasvikuitulangoilla ja jos neuloo paljon nurjaa. Niin. Mutta semmoisia tarinoita tällä kertaa. Kiitos tosi paljon, kun katsoit. Kiitos, kun
kommentoit, kiitos kun tykkäät näistä videoista ja nähdään taas ensi kerralla. Moikka!